Sitten, mitä muuta tämä loppuvuosi pitää sisällään? On levyn julkaisua ja on Linnanjuhlan jatkoon esiintymistä, mutta onko vielä jotain muuta? No, ei varmaan mitään semmoista niin kuin normaalista poikkeavaa, että ihan peruskeikkoja, kaikenlaisia. Siis ihan, tää, me ei olla nyt muutamaan vuoteen, kun viime vuoden loppu oltiin konserttikiertueella ja sitä edellisenä vuonna tehtiin juurikin niin kuin marras-joulukuun aikaan niin paljon joulukonsertteja. Että semmoinen niin kuin ihan puhdas semmoinen pikkujoulusesonkin on nyt pari vuotta, että ei ole sitä päässyt nauttimaan, niin se oli mulla ihan silloin niin kuin alkuvuodesta asti sanoin, että nyt tehdään ihan vaan normaalikeikkoja tämä loppuvuosi, että ei tehdä edes yhtään joulukonserttia, että mä vähän satsaan ensi vuoteen, kun ensi vuonna tulee sitten uusi joululevy. Eli myös ensi vuonna on luvassa yksi albumi minulta. Niin silloin tehdään sitten pitkä joulukiertue ja keskitytään sitten silloin niihin niinku joulujuttuihin ihan tosissaan. Ja katsotaan, mitä kaikkea muuta sille syksylle on myöskin luvassa. Vähän on kai semmoisia suunnitelmia, mistä mä nyt oikein vielä haluan edes puhua, mutta niistä kyllä infotaan sitten ajallaan. Puhuit tuosta joululevystä, niin kun niitähän julkaistaan tosi paljon eri artisteilta, niin uskotko sä, että uusille joulukappaleille ja levyille on aina kysyntää? Kyllä hyville joululauluille on aina kysyntää. Et mä huomasin sen, mun mielestä oli niinku todella mieltä lämmittävää se, että kun mä oon uuden joululevyn kanssa hieman jo pistänyt hommaa liikkeelle, että tarkoituksena on, että tehdään taas vähän sillä samalla ajatuksella kuin edellinen, että puolet on niinku tuttuja biisejä ja puolet uusia. Niin mä oon niitä vanhoja biisejä sitten vähän kaivellut ja kuunnellut ja itse asiassa käytin sitten ihan Wikipediaa apuna ja kattelin vähän, että mitäs joululauluja, onko jotain, mitä mä en ole vaan huomannut. Niin kun löytyi niinku joululaulujen tällainen joku lista, missä oli sitten ihan, että minkä maalaiset on jotkut joululaulut, niin siellä suomalaisten kappaleiden joukosta löytyi Hei mummo, mikä tuntuu tosi hienolta, että se lasketaan jo tommoseen niinku Wikipedian tommoseen listaan, missä kuitenkin niinku on kaikki maailman legendaarisimmat niinku joululaulut, niin se löytyy sieltä listalta ja niin se on hienoa kyllä. Ja uskon, että se onkin sellainen kappale, joka varmasti sillä tulee olemaan niinku pitkä elinkaari, että joulu on kuitenkin niinku semmoinen lyhyt aika, että ne kappaleet elää kuitenkin vuodesta toiseen. Se pitää mielessä, kun sitä joululevyäkin tekee, että siitä tekee sellaisen niinku mahdollisimman ajattoman, koska sitä kuunnellaan ja sitä ostetaan vielä vuosienkin päästä. Et olikohan jotenkin niin, että Vesa-Matti Loirinkin joululevy on kuitenkin vuosi toisensa jälkeen niin ostetuimpia joululevyjä edelleen niin kuin Suomessa, että en nyt yhtäkkiä muista, että minä vuonna se on alun perin tehty, mutta on siitä kuitenkin jo useampi vuosi aikaa. Onko sulla joku oma suosikki joululevy joltain artistilta? No ei mulla semmoista, niin kuin, semmoista kokonaista levysuosikkia ole ehkä keneltäkään. Mä oon ostanut paljon joululevyjä tässä nyt tämänkin vuoden aikana ihan juuri tämän takia, että on halunnut vähän kuunnella, minkälaisia versioita muut on tehnyt, ettei sitten tavallaan niin kuin sit lähde vahingossakaan tekemään mitään ihan täysin samanlaista versiota kuin joku on jo aikaisemmin tehnyt, ja toisekseen on sitten halunnut vähän tutkailla niitä kappalevaihtoehtoja, että mitä siellä on, että olisiko jotain periaatteessa vanhoja lauluja, mutta semmoisia vanhoja, mitä ei ihmiset välttämättä tiedäkään. Mutta kyllä sellainen, niin kuin, sellainen suosikki, minkä muistaa sieltä lapsuudesta saakka, niin on kyllä Jari Sillanpään joululevy. Se on kyllä jostain semmoista, siinä on monta semmoista biisiä, mitä huomaa, että laulaa ihan mukana, koska sitä on tullut paljon kuunneltua lapsena varsinkin. Sä laulat myös tuossa nytten mainoksessa, se Valiopolarin mainos, niin onko tullut muilta mainostoimistoilta kysyntää jo? Ei ole tullut yhtään mitään vielä. Että toi on ollut ihan mielenkiintoinen kyllä toi Polar-homma ja ihan hauskaa, kun ne mainokset tuli niinkin äkkiä telkkariin, että mä ihan kuvittelin, että niissä menee kuitenkin jonkin aikaa, että esimerkiksi toi levy hitää julkaista tai jotain, mutta ne on hienosti tehtyjä mainoksia ja on ollut ilo nyt laulaa siellä mukana. On paljon tämmöisiä ohjelmia, missä artisteja on mukana, niin onko sulla mitään semmoista henkilökohtaista suosikkia, missä sä haluaisit olla mukana ehdottomasti? No kyllä, varmaan toi Vain elämä on sellainen,
mikä sillä positiivisuudellaan ja sillä nimenomaan sillä, että se koko ohjelma perustuu siihen musiikkiin, niin kyllä vetää puoleensa ihan ehdottomasti, että en mä oikeastaan voi sanoa, että en näe itseäni tanssimassa, en luistimet jalassa enkä ilman, että jotenkin se tuntuu jotenkin olevan niin kaukana, että sinne minua on kyllä pyydetty, mutta olen kyllä joka kerta kieltäytynyt, että se ei vaan tunnu yhtään minulta. Että kuorosota oli siisti juttu, siellä oli mahtava olla mukana ja nyt tämä Vain elämä on kyllä ihan yhtä mahtava. Ja ei sitä tiedä, minkälaisia sitä sitten tulevaisuudessa on luvassa niin kuin tällaisia musiikkiin perustuvia ohjelmaformaatteja, niin semmoiset kyllä aina kiinnostaa. Oletko sä ehtinyt nyt katsoa tätä uusinta Vain elämää kautta? Jonkin verran joo, mä en ole yhtään jaksoa kokonaan katsonut, vaan pätkiä sieltä täältä ja etenkin niitä esityksiä, ne eniten siitä kiinnostaa. On siellä niinku ollut kyllä tosi ihania juttuja, että on kyllä Anna Abreu on yllättänyt todella, todella paljon. Jukka Poika on ollut semmoinen, niinku, että siltä nyt on ehkä tiennytkin jopa, että mitä odottaa. Ja se on ollut kyllä todella hyvä juurikin siinä ihan siinä omassa jutussaan. Että on ollut ilo katsoa ihan siis siinä mielessä, kun se aikaisempi kausi, se oli niiden artistien näköinen ja nyt tämä uusi kausi on kuitenkin vähän erilainen, mutta se näyttää ihan selkeästi taas näiltä artisteilta, ketä siinä on. Että se kun paljon vaikuttaa, että ketä sinne valitaan ja minkälaisia tyyppejä, ja ne luo sinne sen ilmapiirin, mikä siellä sitten ikinä vallitsee. Näillä tämän hetken tyypeillä tuntuu kyllä olevan hauskaa siellä. Sitten palataan vielä tuohon levyyn. Siellä on semmoinen kappale nimeltään Kaipuu, jonka sä duetoit Timo Kiiskisen kanssa. Niin miten juuri hän päätyi sun duettokumppaniksi? Hän päätyi siihen oikeastaan sen kappaleen kautta, koska se on Timo Kiiskisen itsensä tekemä biisi. Ja se meni oikeastaan alun perin niin, että mä kuulin kappaleen ja siinä tapahtui vähän tämmöinen väärinkäsitys, eli mä luulin, että kappaleita tarjottiin mun levylle, mutta oikeasti sitä olikin vaan niin kuin, oli käytetty esimerkkinä sitä niin kuin, tuotantoa siinä kappaleessa, että kuulostaako tämä kappale nyt sinun mielestäsi hyvältä ja voisiko sinun levyllesi ajatella olevan tämän saman kaltaista juttua. Sitten mä jäin siihen biisiin vähän niin kuin jo koukkuun, koska ehdin luulemaan, että sitä olisi mulle tarjottu ja mä kovasti sitä sitten, että joo, kyllä tää otetaan levylle. Ja sitten kun mulle sit totuus paljastui, niin sitten mä hetkeksi jo luovutin, mutta sitten se biisi jäi kaivelemaan mua ja mä sitten Pekun kanssa juteltiin ja mä sanoin, että hei, kysyis nyt vielä siltä Kiiskiseltä, että voisiko se niin kuin millään luopua siitä biisistä, että se on niin hieno kappale, että mä haluaisin sen kyllä omalle levylle, tai että suunnitellaan jotain, miten se voitaisiin sitten ottaa mukaan. Sitten tuli tällainen ehdotus, että laulettaisiin se niin kuin duettona. Se tuli sitten niin kuin molempien levyille. Onneksi näin. Kyllä täytyy sanoa, että kun kappale itsessään niin kuin tarinaltaan no, se kertoo siitä kaipuusta, niin kuin otsikkokin kertoo, ja se kaipuu niin kuin kohde, sitä ei ole sillä tavalla niin kuin mainittu siinä, että se on vaan yleisesti vaan kaipuu, niin sit se on, siinä mielessä se oli mun mielestä niin kuin, hyvä pohja sille duetolle, koska ei varsinaisesti hamuilla niin kuin kenenkään ihmisen tai jonkun asian perään, vaan molemmat laulaa vaan siitä kaipuusta, ja Kiiskisellä on kaunis, kirkas, heleä miesääni, tosi sellainen korkea ja jotenkin sellainen kuulas. Se kuulostaa todella kauniilta ja meidän äänet sopi sitten kyllä ihan loistavasti yhteen. Olin jopa vähän imareltu sitten, kun me laulettiin kappaletta yhdessä studiossa. Tai itse me laulettiin se niin, että mä lauloin aluksi oman versioni tai omat osuuteni ja Timo soitti samaan aikaan kitaraa niin kuin mua vastapäätä. Se oli semmoinen jännittävä tilanne, että piti saada niin kuin, vähän niin kuin kerralla purkkiin se koko homma. Niin Timo sanoi sitten sen, kun pari kertaa se vedettiin läpi, että hälle tulee sellainen niin kuin mun äänessä on jotain sellaista parantavaa. Se oli
se oli mun mielestä kauniisti sanottu, koska mä ajattelin niin kuin hänen lauluäänestään ja siitä niin kuin hänen tunnelmasta siinä kappaleessa niin jopa ihan samaa, että meillä niin kuin ajatukset sillä tavalla synkkasi sen biisin tiimoilta. Ja kyllä se on yksi levyn helmistä ihan ehdottomasti. Jäädään sitten odottamaan sitä. Onko sulla jäänyt mieleen sellaista jotain keikoilta tai jostain tapahtumasta semmoista tosi vahvaa, joku tämmöinen juttu, mikä olisi jäänyt mieleen tämän vuoden ajalta? No siis kyllä hienoja juttuja on jäänyt mieleen esimerkiksi viime keväältä juurikin, kun Yölevy julkaistiin, niin levyjulkkarikeikka, mikä oli tuossa Tampereen Tähdissä, ja siellä sitten pidettiin pieni semmoinen ennakkotilaisuus, missä mäkin pääsin sitten levystä vähän kertomaan ja jaettiin vähän vanhoja kultalevyjä pois Warnerin nurkista pölyttymästä ja Ollikin kävi sitten puhumassa hieman omalta osaltaan, että kyllä se tilanne, se hetki siellä jäi kyllä tosi ihanasti mieleen, että siinä kyllä hieman kyyneleitäkin vuodatettiin sitten puolin ja toisin, koska ihmiset puhuu kauniita sanoja ihan kauttaaltaan. Ja sitten kesällä ehkä, jos miettii kesän keikoista jotain, niin kyllä toi Iskelmä Himos on yksi sellainen vuodesta toiseen aika ikimuistoinen niin keikkana, että siellä jos monta tuhatta ihmistä huutaa ja laulaa kappaleita mukana, niin ei sitä kyllä helposti unohda. Ensi vuonna on taas tulossa monenlaisia kaaloja, on Iskelmäkaalaa ja Emmakaalaa, ja Iskelmäkaalassa olet voittanut useita palkintoja, mutta Emmakaalassa ei ole vielä tullut palkintoja, niin mikä olisi semmoinen, mikä merkitsisi sulle eniten niistä palkinnoista? No kyllä jos Emmakaalassa saisi valita, että minkä palkinnon sieltä niin kuin mieluiten ehkä voittaisi, niin kyllä se olisi varmaan se vuoden iskelmäalbumi Emma, koska niin paljon mä oon aina puhunut ton iskelmämusiikin puolesta ja yrittänyt tuoda sitä niin kuin ehkä vähän tähän päivään, niin olisi se hieno tunnustus siitä niin kuin usean vuoden työstä, mitä tässä on tehnyt sen iskelmämusiikin saralla. Et kyllä se on tietysti niin kuin ehkä sellainen kaikista kivoin. Ja sitten taas no Iskelmäkaalassa mä sieltä oon saanut jo tosi paljon palkintoja. Ne on ollut kaikki kyllä tosi mahtavia ja niille on löytynyt paikkansa, kun ne on ihan fiksuja palkintoja, oikeita radioita. Että siis mitä mä nyt oon laskeskellut ja joskus vitsaillutkin, että ainoat palkinnot, mitä sieltä on saamatta, on vuoden miesartisti ja vuoden yhtye. Jos mä nyt en monistaudu tässä useaksi, tai että musta tulisi niinku bändi. Ja sitten taas se miesartistius on ehkä sitten vähän toinen juttu. Siitä tehdään vähän muutakin. Niin onkohan siellä nyt sitten, että kaikki muut tunnustukset on sitten joskus mulle tullutkin. Mä en nyt yhtäkkiä muista niitä kaikkia kategorioita, mutta vielähän en ehdokkuuksia tiedä kumpaankaan kaalaan, että mitä sieltä sitten niin kuin mahdollisesti tulee. Jännä nähdä, ja katsotaan sitten, kun Iskelmäkaalankin osalta äänestykset pyörähtää käyntiin, niin sittenhän se on kansan valintaa, että Emmakaalassa kuitenkin palkinnot päättää raati, että se Iskelmäkaala menee sitten niin kuin kansan ja kuuntelijoiden ehdoilla. Tämä syksy on ollut tosi kiireinen, sulla on ollut paljon kaikkia projekteja, niin oletko sä yhtään ehtinyt käydä katsomaan jääkiekkopelejä? Yhden pelin olen ehtinyt käydä katsomassa, ja senkin mä itse asiassa, se oli Kärpät pelikansottelu, ja senkin mä itse asiassa katsoin aitiossa silleen, että siinä oli 10 muuta pelikansfania. että mä hyvän ystäväni kanssa menin sinne otteluun, joka nyt kannattaa pelikanssia, koska hänen pikkuveljensä pelaa siellä. Niin mä sitten vähän sinne niin kuin vanavedessä sit pääsin sinne nauttimaan ensimmäistä kertaa Oulun jäähallissa, pääsin aitioon katsomaan, minkälainen se aitio. Ei välttämättä niin erilainen ollut kuin ihan normi istuma katsoma, mutta se oli hyvä peli. Se oli tiukka ottelu kyllä. Ja Kärpillä on muutenkin mennyt tässä nyt vallan loistavasti
tämän alkusarjan aikana. Että kyllä täytyy sanoa, että siinä mielessä on kyllä vähän tullut seurattua. Että satunnaisesti on käynyt katsomaan tilastoja netistä, mutta en mä, niin kuin muutama vuosi sitten, kun mä vielä ostin kuitenkin jonkun Urho TV:n niin kuin palvelun, että mä näin kaikki pelit ja kattelin niitä sitten hotellihuoneessa tai keikkamatkalla, niin sekin on sitten kyllä jo vähän jäänyt. Että kyllä mulla, kyllä se routasydän tuolla sykkii vielä jossain sisällä, mutta aika ei vaan riitä kaikkea, se on vaan valitettavaa. Ensi vuonna julkaistaan se joululevy, mutta mitä muuta sitten ensi vuonna, että pysyykö keikkatahti samana vai tehdäänkö vähemmän keikkoja enemmän? Keikkatahti pysyy ne varmaan suurin piirtein samana. Siis nyt kun jouluna jäädään sit joululomille, niin keikoille palataan helmikuun alussa tai ihan tammikuun lopussa. Mun mielestä olikohan se viimeinen päivä tammikuuta sitten seuraava keikka. Siinä tammikuun mä saan vähän hengähtää siinä. Ja sitten taas perinteisesti toukokuu on lomakuukausi sitten seuraava. Että siinä tehdään helmimaalis-huhtikuu tiukasti keikkaa siinä välissä. Ja siihen varmaan se 40 keikkaa taas mahtuu siihen aikavälille ja varmaan ehkä vähän enemmänkin. Ja kesästä mulla ei ole oikeastaan mitään tietoakaan vielä. Että kevät mulla on kyllä ylhäällä ja kalenterissa. Ainakin alustavasti kaikkea voi vielä sattua. Mä huomasin tämän syksyn kohdalla. Tää oli niin kuin hyvissä ajoin ja kuitenkin kaikki paikkakunnat oli tiedossa ja silleen. Ja sitten sieltä yksi keikka, vähän niin kuin se oli sellainen vahinkotuplapuukkaus. Ei meidän taholta, vaan järjestäjän taholta. Ja melkeinpä koko syksy meni heti uusiksi. Että tosi raskasta sitten ohjelmamyyjällekin alkaa sitten uudelleen kasaan palettia. Toivottavasti nyt ensi kevään kohdalla ei käy ihan näin, koska siellä on muun muassa mun mielestä maaliskuussa taisi olla taas 17 keikkaa, niin ei tekisi mieli kääntää koko kalenteria ympäri ja järjestellä kaikkia uusiksi. Mutta kesällä sitten taas perustapahtumia on kyllä, mitä mä oon kuullut ohjelmatoimistosta, niin on tosi paljon festareita ensi kesälle luvassa. Että taas sellaisia, missä ei tänä kesänä nyt viimeksi oltukaan ja ensi kesänä taas päästään. Ja no sen syksyn kanssa on sitten vielä vähän auki, että mitäs kaikkea silloin on luvassa. Että ihan normikeikkaa, mutta että onko siellä sitten jotain ehkä konserttia ja sitten ehkä sitä joulukonserttia ja semmoista, niin se on vielä vähän auki, mutta onneksi sinne on vielä vuosi aikaa. Ootko ajatellut yhtään ketään vierailijoita sun joulukiertueelle? Tai? On niistäkin mietitty, mutta nekin on ne suunnitelmat vielä niin auki, että ei puhuta niistäkään vielä mitään. Onko sulla jotain vielä, mitä sä haluaisit sanoa tähän loppuun? Ei mitään ihmeellistä, siis seuratkaa Facebookia ja kattokaa Syksyn säveltä ja kuunnelkaa levy sit, kun se tulee pihalle, koska se on hyvä levy, olen siitä erittäin, erittäin tyytyväinen. Mielestäni se on, tosi mä oon kyllä jokaisen levyn kohdalla sanonut niin, että paras levy tähän asti, mutta nyt voi taas sanoa, hyvähän se on taas, että on saanut tehdä taas jotain hyvää, niin nyt on kyllä hyvä levy luvassa. Kiitos haastattelusta. Kiitos.